No niin, yöllistä iltaa. Nyt voin sanoa, että on kello jo 22.28 ja tossa just äsken pelasin Red 4 Dead 2. Juman kautta, mikä meininki. Vähän mä pistin menemään aseella ja sit tuolla katana miekalla hienosti ja tossa just kohdassa, kun lopussa tuli helikopteri, ne oli helikopterissa ja sitten mä itse hyppäsin sieltä, kun tulee iso körmy, tulee sieltä, hyppäsin helikopteriin ja lähdettiin siitä hienosti. Juman kautta, me mentiin erittäin hienosti. Voin sanoa, että nyt oli kyllä sellaista pelailua, että Red 4 Dead 2, että juman kautta se on peli, se on semmoinen peli, että voin sanoa, että se on ihan 5/5. Joo, ja sitten mä ajattelin, että mä en mainitse siitä, mutta voin mä sitä kertoa teille kohta. Yhdestä asiasta, te tiedätte sen, että mä hommasin sen Hitman-elokuvan. Kaikki tarkkasilmäiset tietää sen. Ja jos joku ihmetteli, miksi mä en vastannut fanipuhelimeen, kun mä pelailin tossa, niin mä en kerinyt vastaan, mä en voi jättää peliäni. Niin. Te tiedätte, että sen uusimman Hitman-pelin, sen Hitman Absolution, tiedätte sen, niin tuli tällainen tolle PS3:lle hommattu. Hitman Absolution. Nyt mulla on sitten tämä peli. Mitä mä oon odottanut, että mä pääsen tätä joskus pelaa. Tätä Hitman Absolution. Mulla on tää Steamissä, mutta kun tietokone kaatuilee tän takia, kun tätä pelailee, niin tietokone kaatuilee. Mutta nyt mulla on se tässäkin. PS3-versio pääsen pelaileen. Ai että mä ootan innolla, että mä pääsen tätä pelaileen. Tämmöstä. Sitten tässä on mukana joku PlayStation Plus 30 days, joku testi, 30-day testi, että nyt mulla on tää. Tää on yksi, mistä mä ite tykkään. Juu. Tällästä. Kyllä oli kovat pelailut taas tossa, että meni oikein 5/5 pelailut tossa ja tämmöstä. Niin. Mitäs muuta? Muuten tää ilta on mennyt mukavasti tässä ja huomenna se olisi grillausta makkaraa ja katsotaan mitä huomenna sitten, minkälaista, jos tulee jotain videoa, mutta katsotaan nyt sitten ja tällaista, mitäs muuta, ei mulla sen ihmeempää, että pelailut tuli 5/5 tossa justiin ja tällaista ja Täällä vaan jonnet päristelee mopoilla niin perkeleesti, että lähtee ja tällaista. Ei, mulla sen ihmeempää. Hyvin on keskiviikko ilta on sujunut kuin junan vessa 5/5. Ja sitten mulla on yksi juttu vielä. Tähän tossa mä huomasin. Mä en tiedä huomasiko tarkkasilmäiset, kun mä hommasin ne SodaStreamille ne kaasut. Nää kaasut. Tässä on tää yksi pullo. Mä en tiedä minkä maalainen tää on, mutta tää on tällainen kaasupullo. Tämä, onko tää mistä kotosin? Kaasu, onko mistä kotosin? Tämä kaasu. Mut sitten, huomasin tän toisenkin kaasun. Tässä on toinen kaasu. Tää on vähän erilaisempi pullo. Tämä on erilaisempi pullo. Mutta arvaas mikä yksi juttu tässä huomasin. Tämä on Mr. Sweden. Mr. Free in Sweden. Eli onks tää ruottalainen? Kaksi ihan erilaista pulloa tämä. Ja sit tossa on joku tommonenkin mukana. Ja 60 litraa, kun tää on. Et kumman mä ottaisin. Kumman ottais käyttöön.
tämän ensiksi, tämän vai sitten tämän, tämän sitten tämän ruottalaisten, tämän näin. Joo, nyt on, molemmat on yhtä samanlaisia, että mahtuu mun vehkeeseen. Kyllä mä oon sanonut, että toi on toi SodaStreami on kyllä 5/5. Kyllä tulee paljon halvemmaksi tehdä SodaStreamillä vaikka limua. Jos ottaa niitä limuja, niin se on paljon halvempaa, mutta mä en niitä ostele. Mulla on vielä tämä vanha tämä 50% tosta 50%, niin tää on vielä. Vaniljakola täällä on, mutta mä en ole tehnyt sitä pitkään. Vähän en ole tehnyt, en oikein tehnyt sitä SodaStreamille sitäkään nytten. En juo tollasia sokeriritkuja, että käytän mun mielestä vaan sitä vissyvettä pelkästään. Kun se toimii, se vissyvesi ton 80-senkin kanssa hienosti, että jos haluat 80-stä, niin sit voit suoraan vissyvettä tehdä, niin ai et saat niin hyvää vissyvesi juomaan, kun kossuvissyä joisit, niin toimii. Mitäs tässä tähän iltaan muuta? Ei mulla sen muuta, että pelailut oli 5/5. Ja sitten mä mittailin tossa mittanauhalla. Tässä mittailin mittanauhalla, että jos tähän niinku, eli tuolta päästä tänne, niinku tähän, niin tässä tähän asti on 180, niin tähän mahtuu just sellainen semmonen 179 sentin toi kahden istuttava vuodessohova. Kahden istuttava, sellaista on ajattelut hankkia. Kahden istuttava vuodessohova. Ja sit se levitetään sängyksi tänne, kun mulla on tää yksi, tämä levitettävä sänky tässä. Ja se on noin 13 vuotta vanha, että se voi sitten koska tahansa hajota paskaksi, kun 13 vuotta, että hyvä, että se on niinkin kauan kestänyt. Levitettävä sänkyni. Joo. Tästä se lähtee tämä yöllinen aika sitten. Ja ei mulla sen ihmeempää ollut asiaa. Katsellaan taas myöhemmin. Ja sitten mulla oli yksi juttu, mä oon meinannut unohtaa, että niin mä sanon sen nyt tässä. Kiitos tolle meinaan lahjoittaneelle. Mulla oli tullut tämmönen, meinaan tällainen paketti. Otetaan sitä pois nää tavarat paketista. Täällä on kirjekin, mä oon avannut tämän, mutta mä en muistanut tehdä lahjoitusvideoon, niin tehdään se nyt. Pahoittelen, jos mä olen tämän unohtanut tehdä tämän lahjoituspaketin videon, niin tehdään se nyt. Tää paketti tuli jo, mä en muista. Eli tässä on, että hyvää kesä. Hyvää kesälomaa Niilolle ja kiitos hyvistä videoista. Tee uintivideoita kesällä, kyllä mä jotain yritän tehdä. Ja mökkivideoita, joo. Tässä laatu sinappitestiin ja sit sieltä tuli vielä mulle pieni polkupyörän pumppu. Kiitos lahjoittaneille polkupyörän pumpusta ja siitä. Ja sitten se laatusinappi, se on ollut tuo nyt jääkaapissa se sinappi. Laatusinappi, mä en tiedä, onko se. Ai hitto, moi. No, mä käyn ostamaan sitten, mun täytyy huomenna käydä ostamaan sinappia. Unohdin tänään ostaa tätä kotisinappia, jos grillataan, mutta onhan mulla sitten mä en itse tiedä, onko tää hyvää auran sinappia. Onkohan tää kuinka hyvää. Menee vasta tuolla vanhaksi. Tätä voidaan käyttää. Ja sitten meillä on tätä tulisempaa. Tätä tulisen ystäville on tällaista tulisempaa sinappia, mutta mä en tykkään tästä, kun tämä on säilöntäaineet. On näissä säilöntäaine paskaa niin kuin näissä. Näissä voi olla kaikkea säilöntäaine paskaa. Tässäkin on heti jo E211 on jo väriainetta ja mitä muuta säilöntäpaskaa tällaisissakin on. Niin pitää varmaan käydä hakemaan sitä parempaa sinappia tosta sitten huomenna, kun se sinappi meinas unohtui. Oliko mulla ketsuppia? No ei kukaan ketsuppia hirveesti tarvii, mutta on sitä vähän sitä ketsuppia tossa sitten. Että. Juu, kiitos polkupyörän pumpusta ja sinapista lahjoittaneille. Tuli vähän myöhässä, mutta pahoittelen siitä, kun olen unohtanut sen sitten tehdä.
Ei, mulla sen lystikkäämpää ja kummempaa mulla tässä ollut tota muuta kuin mitäkään lippusalkoon tai miten nyt sanotaan, että antaa mennä vaan eteenpäin, ei sitä lippua, mutta antaa mennä eteenpäin ja valvokaa niin pirusti kuin niin myöhään kuin jaksatte, nukkukaa niin pitkään kuin nukutte ja tommosta, niin ei mulla muuta, niin näillä näkymin lauantaina ei tuu vettä. Ja sitten näillä näkymin, mitä mä kattelin, niin tänään, ei kun huomenna, torstaina, aamu kuusi aamulla. Ja sitten se oli perjantain ilta kolmeen, torstain aamu kuudesta ja perjantain aamuun kolmeen asti. Silloin se vesi tulee. Torstaina aamu kuudelta ja perjantai aamu kolmeen asti tulisi vettä. Ei mulla muuta. Näihin kuviin tunnelmiin täältä.